Niin, morjesta täältä vehreistä Kardajärven maisemista Pohjois-Italiasta. Ollaan täällä On Activen viikon mittaisella sähköpyöräreissulla. Tervetuloa mukaan. Ja tämä video on tehty kaupallisena yhteistyönä On Activen kanssa. Reissu starttasi Helsinki-Vantaan lentoasemalta iltapäivän myöhäisenä tunteina Finnairin lennolla kohti Veronaa. Lento kesti 3 tuntia ja siellä kentällä sitten meidän opas Petteri otti porukan kokoon ja lähdettiin pikkupussilla kohti Kardajärveä. Se oli semmoinen reilu tunnin bussimatka. Iltahan siinä alkoi jo hämärtyä, kun perille päästiin, ja sen päivän ohjelmiin lähinnä kuului enää sitten majoittautuminen ja syömässä vähän käytiin. Tässä hotellin aulassa olikin mainio kuva tästä järven pohjoispäästä, jossa nämä tärkeimmät maamerkit näkyykin. Eli tämä Lido Blue Surf and Bike Hotel on aivan tuossa järven rannassa Sarkajoen suulla. Hienolla paikalla kyllä. Ja seuraava päivä starttasikin vuokrapyörien haulla tuosta Torpoilan keskustasta. Ne oli siis meille laitettu valmiiksi perustuen niihin ennakkotietoihin, joita meiltä kerättiin ennen reissua. Ja kun kaikilla oli saatu sopivan kokoiset pyörät alle, niin lähdettiin ottaa tuntumaan vähän kalustoon, niin kuin myös tietysti maisemiin. Ja samalla käytiin lävitse vähän tämmöisen ryhmäajon perusteita, käsimerkkien käyttöön ja niin edespäin, kuinka viesti kulkee pyöräilijältä toiselle. Jos mun käsi nousee, niin se on semmoinen huomiomerkki, että okei, nyt tarvii huomioida, jotain tapahtuu, todennäköisesti ainakin vähintään hidastuu silloin, kun käsi nousee. Ja sitten päästiinkin lähteen päivän retkelle tuohon naapurikaupunki Malsesineen noin 15 kilometrin päähän. Tämä Torpolen kylä, jossa meidän hotelli on, niin sehän on suht pieni, noin 3000 asukkaan kylä, eikä Malsesinekaan paljon isompi ole. Mutta sitten tuossa Montebrionen toisella puolella, noin 5 kilsaa Torpolesta, on toi Riva del Garda, joka on sitten jo jonkin kokoinen kaupunki, vajaa 20 000 asukasta. Maantiedehän tässä on paikoin haastava, että kun tuon rantakallion ja järven väliin ei kauheasti tilaa jää, niin välillä päädyttiin sitten noille suht vilkkaastikin liikennöidyille ajoradoille, mutta siihenkin on tulossa muutos, niin kuin tässä vielä myöhemmin tällä videolla nähdään. Kardajärvihän on noin 50 kilometriä pitkä ja rantaprofiilista voi päätellä, että on myös syvä, 350 metriä syvä, erittäin kirkasvetinen järvi. Malsesineen kun lähestytään, niin siluettia hallitsee toi Castello Scalieri della Scala-suvun mukaan nimetty linna, joka on siis rakennettu jo 500-luvulla alun perin ja nähnyt tietysti monennäköistä hallitsijaa ja kahinaa. Ja siinä matkan varrella olikin niin sanottu kapteenin talo, joka on ollut ymmärtääkseni tämän della Scala-suvun asumuksena silloin 1200-1300-luvulla rakennettu roomalaisten raunioille aikanaan. Tarkkasilmäisemmät huomas varmaan tuossa vuoren rinteessä sinne laille johtavan köysiradan, johon me kohta lähdetäänkin, mutta ensin piti saada vähän niin sanotusti murua rinnan alle. Eli yleensä näillä päiväretkillä me syötiin jossain paikallisessa ravintolassa ihan kunnon lounas, niin jaksaa sitten taas seikkailla. Toi vuori tuossa Malsesinen takana järveltä kattoen on siis Monte Baldo. Ja sinne tosiaan pääsee tämmöisellä gondolihissillä, jonka yläasema on noin 1700 metriä järvenpinnan yläpuolella, eli varsin huikeat maisemat sieltä avautuu näin kirkkaalla ilmalla. Mä oon siis kerran käynyt Kardajärvellä vuonna 2000 ja oli tosi mukava päästä näihin maisemiin uudestaan ja hyvässä mielessä aika paljon oli ennallaan. No, esimerkiksi tämä köysirata oli kyllä rakennettu uudestaan sen jälkeen. Tuonne laillehan voi tuolla hissillä viedä vaikka polkupyörän ja tulla polkuja pitkin alas, mutta me katsottiin parhaaksi tulla alas samalla konstilla ja sitten kun hypättiin pyörän selkään, niin lähdettiin vielä
ihan oikeitakin nousumetriä kuitenkin keräämään muutama 100 kappaletta. Eli tämmöistä helppoa asfaltitietä kiemureltiin ensin vähän matkaa ylös ja sitten saatiin tuntumaan myöskin niihin serpentiinimutkiin tulevia päiviä varten. Tässä meidän hotellillahan ei ollut mitään illallisravintolaa, eli käytännössä johonkin paikalliseen päädyttiin sitten aterioimaan ja kertaamaan päivän tapahtumia ja suunnittelemaan uusia. Tai sitten mentiin tuohon Rivaan naapurikaupunkiin muutaman kilometrin päähän, jossa oli sitten enempi tarjontaa tälläkin rintamalla. Toiset näistä Onaktiven Karrajärven ryhmistä hän käyttää Hotel Forte Sarmeeta, joka on tässä ihan lähellä, mutta 100 metriä ylempänä, eli upealla paikalla sekin. Ja siellä on sitten myöskin illallisravintola omassa takaan, ei tarvitse moneen kertaan kaavuta sinne ylös. Seuraava pyöräilypäivä starttasikin Riva del Gardasta luoteeseen, eli siinä aika pian kun kaupungista päästiin nouseen pikkasen ylös, niin alkoi maisemat kummasti avautuun. Nousua oli tiedossa tälle päivälle semmoinen 1000 metriä kaiken kaikkiaan. Ensinnä Tevan kylä ja siitä edelleen sitten Brantsoon, jossa suoritettiin nestetankkausta. Tämä on mainio tietoa oppaalla, että milloin kannattaa pullot täyttää. Tuolla kun ajetaan, niin siellä näkyy sitten lisää näitä puukauluja. Tuolla näkyy vähän piilossa tommonen, jos on jotain vasaraa. Maantiet ja teiden pinnoitteethan täällä oli todella hyvässä kunnossa, että mietin vähän, että liittyykö se siihen, että turismi on niin merkittävässä roolissa, että halutaan matkailijat, että ne saa hyvän kokemuksen. Liikennettä kumminkin oli esimerkiksi viikonloppuisin aika paljon pyöräilijöitä, moottoripyöräilijöitä ja tietysti autoliikennettä. Niin kyllähän se tämmöisellä kiharaisilla teillä niin lisää turvallisuutta. Nyt alkaa nousu. Eli vaikka tuntui siltä, että ollaan noustu jo aika lailla, niin nousu sen kun jyrkkeni ja tiet kapeni. Oltiin menossa siis tämmöiseen San Martinon arkeologiseen kohteeseen ja sinne päästäkseen piti sitten tuon lakipisteen takana vielä vähän harrastaa maastomaisempaa pyöräilyä, tai toiset jätti pyöränsä tuohon mäen päälle ja toiset ajoi sitten alas. Buongiorno. San Martino vuori nousee tonne meidän selän taakse korkeammalle, mutta tää on se vuoren nimetty. Täällä on siis roomalaista, muinaista, vähän niin kuin luostarin kaltaista ja jonkun sortin asumusta. Ja tää on niin sanotusti uudelleen löydetty joskus 1800-luvulla. Ja me ollaan siis roomalaisten raunioilla, ne toivoo, että me ei käveltäisi raunioilla. Täällä on tämmöisiä kulkuväyliä. Tällä alueella, kun on tehty kaivauksia eri vuosikymmeninä, niin on alkanut valkeneen tää paikan niin kuin
hyvinkin pitkä historia, eli jo ennen Rooman valtakunnan aikaakin täällä on ollut jonkinnäköinen bronsikautinen palvontapaikka ja sen jälkeen sitten eri vuosisadalta on löytänyt erinäköisiä kerrostumia. Ja samalla konstilla, millä tänne tultiin, niin piti päästä poiskin. Noissa hauskasti noissa jyrkemmissä kohdissa käytetty tuommoista karhennettua betonia, jotta se pysyy siinä sitten vaikka esimerkiksi sateiden aikana toisin kuin joku sorastus. Pistää puhaltaa vaikka on sähkö. Portinvartija aukaisee portin. Grazie. Ja sitten olikin aika nauttia työmme hedelmistä, eli lähtee laskettelemaan muutama 100 metriä alaspäin. Ensin tuohon Brenzoon asti samaa tietä kun tultiinkin ja siitä sitten Tennonlaakson toiselle puolelle. Tämmöisillä pitkillä laskuosuuksillakin täytyy oppaa tietysti välillä ottaa porukka kokoon ja varmistaa, että kaikki on ok. Pistäkäs muuten mieleen tämä maisema, jonka tästä mutkasta ikuisesti valokuvaksi. Palataan siihen ihan kohta. Mutta sitä ennen lasketellaan vielä vähän aikaa. Lounaan jälkeen päädyttiin Furlettin viinitilalle, jossa tilan isäntä Gabriele Furletti kertoi meille tilan historiasta, viininviljelystä, viinin valmistuksesta. Eli me tultiin äsken siinä mutkassa, mistä se valokuva otettiin, niin heidän vaaleiden rypäleiden viljelmien ohitse, ja punaiset rypäleet kasvaakin sitten tämän Monte Brionen rinteellä, joka on se länteen kallistuva vuorenrinne siinä meidän kotikulmilla. Ja toki siellä sitten pullo jos toinenkin vaihtoi omistajaa, tällä kertaa Repo sujahti Furlettin oliiviöljyä. Jos pikaisesti katsotaan tätä meidän pyöräkalustoa, niin nämä masturithan on saksalaisen Centurionin Backfire R800i, eli alumiinirunkoinen jäykkäperä, jossa Boschin CX Performance moottori, 7,5-satainen akku. Voimasiirto on Shimano QS ja jarrut MT520, eli nelimäntä jarrut kuitenkin, ja Suntourin XCR34 ilmakeula. Mun mielestä ihan osaava peli tämmöiseen ajoon, kun ei nyt kuitenkaan missään ihan vakavahenkisessä maastopyöräilyreissussa olla, vaan tämmöiseen yleiskäyttöön, niin ihan ok pyöriä. 1000 kilsaa suunnilleen oli ajettu ja nämä yksilöt, mitä tuossa vertailtiin, niin eli ihan kelpokunnossakin. Osalla porukasta on sitten semmoisia city-pyöriä enempi, missä on siis lokarivarustukset ja kaikki, niin matalarunkoisia. Centurion Country R800L, jossa on sitten Performance Line moottori, eli napsun maltillisempi, sama kuin akku on 625, Tektron-jarrut ja keula on sitten toi Suntour XCM32, eli kaikki osat vähän niin kuin napsun verran alempaa tasoa. Voimasiirto niissäkin on Shimano QS. Kaikki päivät ei ole poutapäiviä edes Kärräjärvellä. Me lähdettiin säätä uhmaten seuraamaan Sarkajokea pohjoiseen ja päädyttiin naapurikaupunki Arkoon, jonka linnanrauniot ja se kallio kohoo kyllä ylvään näköisenä tonne horisonttiin.
Linna on joskus 1000-luvulla rakennettu ja sen historiaan tietysti mahtuu monennäköisiä käänteitä, pääasiassa Arkonkreivien ja Habsburgin suvun välillä erinäköisiä kahakoita ja omistuksen vaihdoksia. Oli siellä nämä Skalierikkin jossain vaiheessa. Linna tuhoutui 1700-luvun alussa ranskalaisjoukkojen toimesta ymmärtääkseni. Ihan kauheasti linnasta ei ole enää tänä päivänä jäljellä siihen nähden, mitä se on joskus ollut. Muutamia pystyyn jääneitä seiniä ja raunioita. Ja pari tämmöistä entisöityä keskiaikaista freskoa siellä vielä näkyy. Mutta ehdottoman jylhä paikka ja tietysti kirkkaalla kävillä huvimmat maisematkin. Tämmöisen loppupäivän voi tietysti käyttää vaikka surffauksen opiskeluun. Tässä meidän hotellillahan on tosiaan lautavuokraamo ja opaspalveluita saatavilla ja rohkeimmat niitä myöskin hyödynsi. Torpolehan on ihan maailmankuulukin surffauspaikka. Sillä on jännä nuo tuuli-ilmiöt, että tällä aamusella täällä järven pohjoispäässä on hyvä opetella ja iltapäivällä illan suussa sitten varsinkin mitä lämpöisempi päivä, sitä voimakkaammat tuulet alkaa puhaltaa tuolta etelästä ja sitten sitä taitoa tarvitaankin. No ravitseva aamiainenhan se aina antaa hyvän alun päivälle, sato sitten taikka paisto. Ja viimeisimmät sääennusteet ja sadettutkat siinä yleensä vielä katsottiin opassa ottavia viimeistellä reittisuunnitelmaakin, koska tuntui siltä, että riippuen siitä, että missä kohtaa onko sä järven rannalla vai vuorilaaksossa vai siltä väliltä, niin se sää saattaa vaihdella pienelläkin alueella paljon. Yhtenä päivänä me lähdettiin ottaa vähän uutta näkökulmaa, eli pistettiin pyörät laivaan tuossa Torpolen satamassa ja seilottiin sitten vastarannalle Limonen kylään. Kuvan kaunis paikka sekin. Limonissa tutustuttiin muun muassa sitruunan viljelmiin ja siitä kertovaan museoon, eli se on aikanaan ollut täällä merkittäväkin elinkeino. No siinä sitten kun Limonesta lähdettiin pohjoiseen kotiinpäin tuota rantaa pitkin, niin sen vilkkaan maantien viereen on rakennettu tuommoinen valtavan upea kävely- ja pyöräilyväylä, ymmärtääkseni EU-rahoituksella. Ainoa, että sesonkiaikaan varmaan käy kauposeksi, kun siinä on kahteen suuntaan pyöräilijää ja kävelijää menossa ja tulossa. Ja valokuvailee pysähtyy vielä ja kaikkea, mutta maisemat oli kyllä aivan mykistävän upeat. Aika huuppea kyllä.
sitten kun se väylä loppui, se on siis vielä kesken ja jouduttiin hyppään tuohon maantien laitaan, niin on kyllä melkoinen kontrasti sekä melun että bensan katkun että vaaratilanteiden suhteen. Eli todella tarpeeseen se väylä kyllä tulee näillä liikennevirroilla. Ja niille, jotka elokuvien kuvauspaikkoja pohjailee, niin James Bond Quantum of Solace, se taka-ajokohtaus on kuvattu tässä tunnelissa. No siitä kun päästiin Riva del Gardaan, niin otettiin pikku tuumaustauko, eli lounastunti, ja mietittiin samalla, että miten tämä loppupäivä käytetään. Tämä oli nimittäin meidän viimeinen ajopäivä ja monta tuntia vielä tehollista ajoaikaa jäljellä. Mehän käytiin siis tässä aiempana päivänä tuolla Ledrojärvellä, niin sanottua Ponale-reittiä pitkin, mutta se oli sen verran huikea reissu, että mä tein siitä ihan oman videonsa. Tänään me päätettiin jatkaa Tennojärvelle, eli saman ilmansuuntaan, mikä on aikaisemminkin menty, mutta vähän erilaisia reittejä pitkin. Välit on jo valmiiksi niin kuin fotosopauttu. Kyllä, pumpattu oikein. Eli Laakori Tennojärvi on tämmöinen uskomattoman turkoisen värinen vuoristojärvi, mutta ei mikään iso. Olisiko ollut joku 3 kilometriä toi lenkki, mitä me käveltiin sen ympäri. Ja vesi oli varsin matalalla, eli siinä on saari normaalisti, mutta nyt sinne pääsi kävelemään tuon kannaksen lävitteen. Ja myöskin nuo virrat, mitä tuolta tuon Riippusillan alta varmaan vuorilta lumien sulaessa tulee, niin oli täysin kuiva. Kuinka vehreitä se on? Sitten oli vielä aikaa yhdelle kohteelle ja oli kyllä upea elämys tämäkin. Eli Canale di Tenno, pieni kylä tuossa ihan Tennojärven lähellä. Siis 1200-luvulla perustettu kaupunki, joka pohjaratkaisu on edelleen se sama. Eli keskiaikainen kylä, joka hylättiin joskus ensimmäisen maailmansodan aikaan, se autioitu, mutta sitten toisen maailmansodan jälkeen se on uudestaan lähtenyt kukoistaan etenkin tämmöisenä niin kuin taiteilijayhteisönä, ja me ton leipäajan jälkeen käytiinkin vähän siellä kävelemässä ja tutustuttiin muun muassa tämmöiseen taiteilijaresidenssiin, jossa oli sitten näyttelyitä ja muita. Tässä on jotenkin omassa kategoriassaan mykistävin paikka, mitä tämmöisiä on vielä olemassa. Mainittu jossain, että olisi jopa Italian kaunein kylä, eikä välttämättä ole liioittelua. Kyllähän täällä toinenkin viikko hyvin vielä vierähtäisi, mutta nyt on laukut pakattu ja odotetaan kyytiä kohti Veronaa. Kannattaa tsekata OnActiven sivulta, mitä kaikkea sieltä löytyy, muitakin aktiivilomia siis kuin vain pyöräilyä. Kiitos kun katsoit tämän videon ja nähdään taas. Moi moi!